No niin, morjesta kaikille ja tervetuloa seuraamaan liveä suorana täältä Espoon Metro-areenalta. Mä oon täällä Oskarin kanssa Kiekko Espoon markkinoinnista. Satu näyttää meille tänään Espoon halli. Me käydään koko halli läpi ja mä kuulen, että päästään ehkä koppiinkin tänään. Että hienoa juttu. Kiitos kun oot täällä. Totta kai. Tervetuloa. Sä oot meidän brändin lähettiläs tässä näin virallisissa hommissa. Niin hienoa, että pääsit tulemaan. Ja mä tosiaan näytän vähän mitä täällä hallilla tapahtuu. Tällä meillä on nyt semmonen 1,5 tuntia pelin alkuun tässä aikaa. Ja porukka alkaa pikkuhiljaa valua paikalle, että meillä on kauden ennätysyleisö varmasti ainakin tähän mennessä nyt tulossa. Että hyvin on jengi ja paikallisvastustajana IFK, niin mikä se hienompaa, että just tähän peliin jopa pääsit. Kyllä tää Espoo-fani on se herkullisin matsi aina. On. Kyllä tätä odottaa itsekin, että on odotettu. Kyllä. Mutta joo, me ollaan tällä hetkellä täällä Espoo Shopissa. Mä voin tätä näyttää tässä nopeasti. Onko sulla mitään kerrottavaa tästä? Joo, eli siis meillähän on nyt kun lähdettiin, tai liiga nousu tuli tossa viime vuonna, niin tietenkin piti saada myös tää merchipuoli ajan tasalle ja nykyaikaiseksi. Et tässä on viime vuonna mentiin vähän suppeimmalla mallistolla, mutta nyt ollaan sitten pyritty siihen, että olisi ihan jokaiselle jotakin. Et täältähän löytyy ihan pelipaidasta vauvojen bodeihin tuolla ja oikeasti laidasta laita on. Täällä näitä pelattuja mailoja ollut myynnissä, että täällä on Keskitalon Miroa ja... Niin 200 saat Game Worn mailan. Kyllä, ja nämä on kaikki semmosia, että nämä kyllä on ehjiä vielä. Kyllä. Et siitä vaan oman maan mukaan ja tossa on Ekillekin tommonen viime kauden Helgrensmedin keli. Aika voida. On, että siinä on ihan Game Worn erkatkin vielä kiinni. Että joo. Katsotaan, jos semmonenkin irtoisi Ekille ehkä jossain vaiheessa. Kyllä. Ja hei chatti, jos teillä on mitään kysymyksiä missään vaiheessa, mulle tai Oskarille, niin antaa tulla. Mulla on se tässä näin. Joo, ja tänään on tosiaan chatti meillä tässä näin auki. Tällä kaudella siis tämmösiä kruunupelejä. Onko nyt 8 kappaletta? Eli ja tänäänkin on kruunupeli. Tänään on kruunupeli, tänään on toinen kruunupeli, eli vähän extra actionia, ovet aukesi tossa pari tuntia ennen peliä. Ja tässä on sitten tämän kauden tämmönen kruunupelipaita, tämmönen bändipaidan tyylinen. Niin näkyykö siinä päivämäärätkin? Joo, tossa on kaikki pelit. Katsotaan nää nyt tästä näin kans kameralla. Joo, eli seuraava Ilves 22.11. Joo, IPA-peli on tulossa. Vähän erilainen kuin viime kauden IPA-peli. En tiedä, onko espoolaisia seuraajia, niin ehkä muistaa. Just puhuttiin tuossa äsken, ennen kuin aloitettiin liveä, että viime vuonna täällä oli 3000 Ilves-fania taisi olla. Oli siis sairaan tunnelma, missä mä oon liigapelissä. Se oli ihan semmonen Keski-Euroopan fudismatsi, oikein tyylinen meihemi. Että se oli upea setti, että kiitos myös Ilvekselle siitä, että tulivat tänne. Joo. Mut tosiaan täällä on ihan laidasta laitaa kaikkea. Tietenkin haipissa olevaa Stanley Cuppi siinä ja sen semmoista. Ja sitten me Ekin kanssa oltiin juteltu siitä, että sulle vissiin uutta paitaa pitäisi laittaa. Joo, meillä on diili, että tällä kaudella, mä sain siis viime kaudella oman paidan Espoo tuolla Ekiselässä näitte viime livessä, mutta mulla on rimpinen tulossa tilaukseen. Se olisi varmaan sitten tämmönen. Laitetaan tosta 1 kappale näitä sit tilaukseen vielä tosta noin Ekille. Aika nätti. Ensi viikolla sitten Ekin päällä. Kyllä, juuri näin. Pitää vielä rimpinä saada heittää nimmari tohon. Se varmaan onnistuu. Kyllä. Lähdetään vähän dalsiit tänne päin. Eli tässä on meidän club-aulaa. Näkyy vähän, että tää on... Meillä on täällä ihan live-musiikkia tänään. Tässä on kaiken näköistä happeningia, varsinkin nyt kruunupelissä, niin meillä on Tiikerin vuosi tossa esiintymässä ja täällä on sitten parhaat jälkipelit, eli Mum Lounge Barissa ja tossa tosiaan siinä sun striimi on itse asiassa tulilla näköjään. Kato! Loistavaa. Ei me ihan hukkaa tääkään, joku näitä kattoo. Kyllä, juuri näin. Joo, ja sitten tosiaan täällä on me ollaan tänään julkaistu itse asiassa uusi tuote, että ehkä Ekikin näki tämmönen Kiekko Espoo siniverinen laageri. Kyllä. Niin sitäkin löytyy täältä sitten meidän myyntipisteestä, tuolla näkyy mainos. Pitää afterstreamissa vähän testailla. Joo. Mut tässä on tää Tiikerin vuosi painelee siinä menee
jengi pikkuhiljaa valuu Onko tää sisään. live-musiikki tämmönen, että tää on näissä kruunupeleissä vai onks Nää muutenkin? on yleensä viikonloppuja kruunupeleissä. Joo. Että Joo. tää niinku live-keikka on vähän pidempi muotoinen, vaan kun ovet on avattu aikaisemmin. Et meillä on muutama eri artisti, ketä täällä käy veivaa. Että meillä on Tiikerin vuosi ja Anton Mellanen ja viime viikolla oli ihan uusi artisti kuin ES. Paineli tuossa on näin, että sillä oli kaikki mahdolliset systeemit, sillä oli rummut ja kitarat ja kaikkea. Se oli Joo. one man Joo. bändi. Tuli kysymys, paljonko faneja käy teidän fanikaupassa per ottelu? Määrää mä en osaa sanoa, mutta siis meillä on tosi pieni niinku kooltaan toi fanikauppa. Joo. Et se on kyllä niinku peliaikaa, se on todella tupaten täynnä. Mitähän mä sanoisin, jos siellä on kävijöitä semmonen yksittäisiä kävijöitä 5, 6, 700 ehkä. Okei. Niinku, se on aika hatusta heitetty, Joo. jotain semmoista mä sanoin. Joo, kyllä. Mutta meille kuitenkin tärkeä tulonlähde toi merchin myynti. Totta kai. Tietenkin. Sitten lähdetään Ekinkaan vähän tänne. Tässä tosiaan näkyy vähän tätä klubailua lisää, että siinä on meidän Ice Boys, meille äärimmäisen tärkeitä vapaaehtoistyöntekijöitä, siirtelee meillä maalit tuossa noin peliä Joo, aikana. on tuttuja herroja mulle. Onko näin? Hyvä. On. Ollaan nähty monta kertaa. Hyvä. Sitten voidaan käydä tuossa pihalla kurkkaa. Meillä on tänään nimittäin otteluisäntänä Sound Engine, joka siis on projisoinut tuohon. En tiedä näitä kun tulit, mutta Joo, näin. ulkoseinään. Oli komea. En tiedä, haluatko käydä siinä vai lähdetäänkö sit suoraan tonne Uumeniin? Ei, siis tää on ihan... Mä seuraan sua nyt. No, ehkä se on myös semmonen, että ne jotka tulee paikalle, ne näkee sen. Niin, no se on totta. Se on totta. Kyllä. Mut lähdetään me tonne Uumeniin päin. Lähetään Uumeniin. Tosiaan chatti, jos on mitään kysymyksiä, niin antaa tulla. Ja kertokaa myös, hei, pelaaks äänet? Ei ainakaan kukaan sanonut mitään, niin varmaan ihan jees. Joo. No, nyt mennään tänne vähän niinku Uumeniin, joo. Et tässä on niinku sitten toimitsijat ja tuomarikopit. Tässä on meidän kuuluttaja Aki Eurola. Moikka! Live-streaminä. YouTube liveä. Meillä on just tulos AV-porukka kahville, niin mä oottelen nyt. No niin. Joo. Sitten on ollaankin täällä areenan puolella ja itse asiassa tässä ollaankin sitten IFK jäähuaitiossa Okei. justiinsa. Ja täällä Toivottavasti täällä on tänään paljon pelaajia. niin. Sitähän me odotetaan. Ja tässä tosiaan Aki, jonka näitte äsken, niin tässä on Akin tontti ja sitten meillä on ihan viralliset toimitsijat täällä näin Akin kanssa. Että täältä ohjataan aika paljon tätä actionia. Joo. Näekö mä oikein, että sillä on Pistol Pete vai näekö mä ihan väärin? Pistoli Piitti siellä keskittyy, että sillä on semmonen rutiini, että se jongleeraa yleensä tossa Jongleeraa? kiekolla. Joo, että Okei. se yleensä heittelee. Mä en tiedä, joko se teki sen, no niin, vai nytkö lähtee. Katso, että miten se ja nyt one-timeri lähti. uppoo Nyt sinne lähti pussiin. jongleeraus käyntiin Joo. siellä. Katsotaan. Mä en nyt saa zoomattua kauheasti, mutta siellä pistoli vetää kiekko jonglaarasta. Kyllä. Kova. Sitten lähdetään tänne vielä syvempiin Uumeniin, että nyt mennään tästä tuomareiden koppujen ohi, eli täällä Joo. on meidän Hyvä, tuomari. hyvä kysymys chatilta. Mikä erottaa Kiekko Espoon ottelutapahtumat muista liigajoukkueista? Se on varmaan tää yhteisöllisyys, mikä täällä on. Siis espoolainen yhteisöhän on todella yhtenäinen ja meitä on ihan joka lähtöön. Ja sitä tää niinku ottelutapahtuma itsessään on uusiutunut tosi paljon. Että meillähän tuli uusi Jumbotroni tänne viime kaudella, niin se tuo tähän tapahtumaan tosi paljon uutta. Et me ollaan pyritty semmoiseen Amerikan meininkiin tässä niinku kaikessa oikeastaan, mitä me tehdään. Ja Just näin. siinä on niinku ainakin yksi semmonen. Ja sitten meillä on noita teemapelejä, mitä Ekikin on varmaan käynyt haistelee. Sitten on pomppulinnaa yömmässä. Ja nyt täällä on tää tosiaan meidän turvatiimin briefaus. Me mennään tää YouTube-liven kanssa tästä nyt Mennään ohi tästä. pikaisesti. Sitten tässä on meidän hallin vahtimestareita. Joo. Hi Andy, this is YouTube Live. Oh, YouTube Live. Yeah! Wow. Andy, Sorry, I only do TikTok, no YouTube, and X. Andy is from Australia and no one knows why he's here, but Okay. he does his job very well. How long has he has been working here? 10 years. 10 years, really? Really nice. 30 in Finland. Oh, fantastic. Passion for hockey. Yeah, love Next it. year I'm going to
Winter Olympics to drive. Oh yeah, that's true. That's true. He's that good. Is that good? All right. We have the best eyes here. Fantastic. Try our best. Yeah, see you later, Andy. Yeah, see you, buddy. Sitten tässä on tätä Maikkarin crewta, niiden tekniikkaa vähän, Joo. että tämähän on vissiin yhteistyössä Maikkarin Tää on kanssa. yhteistyössä Maikkarin kanssa jo. Sport 20 koodilla miinus 20 pinnaa katsomo plus urheilutilauksesta. Näette tämänkin päivän Hifki ja Espoon matsin. Just näin. Ja sitten mennään takas tänne areenan puolelle. Ja nää pistooli, siis tää on ihan huikea. Tuolla se veivailee, kato, lenkkareilla. On kova Loistava. sälli. Ja mukava. Äärimmäisen mukava. Herrasmies. Kyllä. Sitten mennään, no nyt tää on vähän nafti, mutta kai se nyt mahut tästä. Nyt mennään chatti koppia kohti. Joo, pikkuhiljaa sinne päin. Tässä. Mä en kaadu näitä tekniikoita täällä. Joo, no, ne on Maikkaritekniikat. Niin, kyllä. No, täällä on itse asiassa pallorinki, legendaarinen pallorinki käynnissä. No niin, on kova setti. Tässä. Täällä on tuttuja jätkiä. Joo, täällä on live menossa. Täällä on pallorinki. Kuka on jengin paras pelaa futista? Tiedäksä? Rimpinen luulee olevansa, mutta Okei. en mä tiedä onko semmoista ylivoimasta ykköstä. Viime vuonna ainakin oli Jokke Rodin. Niin. Oli ylivoimainen ruotsalainen. Ja sit toi, no Peltomäki on niinku huonoin ollut aina. Okei. Suoraan bussialla. Ja ei. Jumala. No, mutta tässä on. Tää on aika... Tuus nyt kertoa, miksi sä tipuit siitä. No niin, tuu kertoa livelle kommentit. Mitä tapahtui? Tässä oli varmaan kaikki aikaa pallo. Sitten käy pieni vahinko, pelataan selän taakse pallo, yrittää pelastaa, ei pysty pelastamaan ulkona. Näin se menee, uhraudun joukkojen vuoksi. Mä kysyin äsken Oskarilta, ei osannut vastaa, kuka on jengin paras pelaa futista. No jos se itse sanoo, niin sanotaan, että jos ihan normifutista pelataan, niin kyllä mä sanon, että Konkaratosto Sallinen Järvinen on aika hyvin. Joo. Mutta jos puhutaan palloringista ihan eri peli, niin kyllä se joku näissä olevista on. Tää on aika kova taso kyllä. Täällä on hyvä taso, tää on yllättävän hyvä taso. Onks tää aina tämmöstä? Ei, nyt on kyllä joku suoneveto, nyt on aika hyvä näkö. Että IFK-peli tuo vähän lisää tähänkin. Kyllä se näkee tässäkin. Mitä toi Showtime tekee tuolla niinku finaalikolmikossa taas? No siis sehän pärjää importilla. Niin kuin näkyy, niin taas kävi tuuri. Joo. Siellä se tuli isolla mahalla. Ja... Ostanut pallorin suoraan, se ei ole siinä vaiheessa tuuri. Totta, on muuten panostanut, joo. Nappikset on kuulemma tulossa. Tää on kova finaali ja Rimpinen. Voi olla yöhön. Vähän mitä hakee, sulla herrasmies palloa pelattu. Ove Leppänen vei. Leppänen vei. Oli kauden 100. Oliko näin? Eli Leppänen on Espoon paras palloringissä. Niin onko Leppänen siis Espoon paras rinkipelaaja? Nostaa itteen hirveästi jalustalle, mutta sanotaan top 3. Alright. Mennään eteenpäin. Ei, mistä muuta näitä tämmöstä kontsaa? Sitten tosiaan täällä on aika paljon erilaisia rituaaleja tossa jengillä. Tossa on toi pallorinkiporukka, se on yleensä pysynyt aika samana. Ja sitten meillä on käydään tässä vähän kuikuille. Siellä pistoli reenaa omaa primea tai omaa asettaan tossa. Että Aika hyvä. Siitä se lähtee. Tällä kaudella on ollut vähän hiljaisempi, mutta joo, kyllä mutta se siis sekin hana aukesi tossa, oliko viime pelissä just. Sai sen one-timerin tosta YVllä. Siinä on se toimisto. Mä kyllä tykkään. Onks tää niinku Peter rutiini aina? Se menee tonne Kyllä se länkkäreille. taistelee toimistonsa paikkaa. Joo. Hi Cam. Kova. Joo. Sitten tässä on meidän toinen kanukki. Cameron Hillis kävelee tänne päin. Ja mitäs kaikkea täällä tapahtuu? Käydään kurkkaamassa. Tässä on mediakatsomoa ja siinä on jatkoajan toimittajaa. Sitten on meidän katsomojuontaja Tuomas Pippola. Pipo, Terve. Tässä on YouTube-live käynyt. Moi moi! Terkut sinne! Et Pipo hoitaa nämä kaikki katsomojuonnot täällä ja haastatteluja tuolla klubbaulassa sitten ja just ennen peliä ja pelin jälkeen. Kyllä, just näin. Tänne kun tuutte katselemaan meidän pelejä, niin ette voi välttyä Pippolalta. Kyllä Ei voi se välttyä, eli me ajetaan sisältöä tuonne mediakuutiolle kameraryhmän kanssa. Niin ollaan kuvalla ja äänellä. Kyllä.
Ja Pippolan paras kaveri täällä hallilla on tietenkin legendaarinen DJ Lizard Disco. Hei, mäkin oon syttynyt monessa viikonloppupelissä kyllä DJ Lizard Discolle. Täällä repataan niin sanotusti tän illan settilistoja. Tänään pitäisi olla bängereitä lisää. Joo, tulee. Et Lizardihan Pitää olla kovempaa kuin hallissa on mekkalaakin kovempaa. Juuri näin. Espoossa rakastettu, Tampereella vihattu DJ Lizard Disco. Ode rakastaa sitä, kun polat on täysillä. Kyllä. Täällä pitää olla actioni. Noniin. Sitten no, hallin baareja se enempää varmaan ei tarvi esitellä. Ei. Kaikki tietää miten ne toimii. Kyllä. Tuolla on anniskelualue metrolla tuolla. Kyllä. Kotimaalin takana. Täällä on no, täällä on käyty, tossa on meidän Hämäläisen Janne siinä. Ja sitten on taikuri venyttelee ja kapteenimme Joonas Rask. Noniin. Tänään se rinnassa ja tässä pelaajat yleensä lämmittelee vielä. Joo. Mä voin päästää sut tosta. No me tullaan samalla. Okei. Noniin. No mut ei midi. Mennään sitten lähdetään tästä koppikäytävälle päin ja jätetään jätkät fokusaa tohon noin. Hyvä hämis. Kerrankin kehu. No just näin. Kehotaan kun on se paikka. Juuri näin. Kulis. Aina on aikaa Emille. Oot sä Eki monta peliä käynyt tällä kaudella? Noin puolet kotipeleistä. Aina kun vaan ikinä kerkiää. Joo. Mikä on sun mielestä hallin parhaat paikat? Jos sun pitäisi päättää, missä haluat istua, missä ne oli? No mä menisin varmaan tohon 204 ylimmät rivit. Siinä on aika kiva olla. Joo. Et se on tosi hyvä ja toinen on tietenkin tästä 20, 29 ylimmät rivit. Niin mulla on just tuolla, saamme vähän zoomia tähän, mulla on tuolla 206 just tuolla ylärivi. Mä kyllä tykkään sit paikasta. Joo. Varsinkin kun veskari itse, niin tykkään seuraa niitä veskareita, niin se on kyllä tosi hyvä paikka siihen seurata. Sitten tietenkin tää on niinku, mikä on aika outoakin, niin tämähän on liigan toisiksi uusin halli. Oikeesti? Joo, että tääkin on rakennettu siis 99, mutta on silti liigan toisiksi uusin, niin tää on niinku, on kestänyt aikaa tosi hyvin, täällä on tosi hyviä niinku katselupaikkoja, että yläkatsomustakin näkee tosi hyvin. Joo. Kestänyt ajan niin sanotusti. Odotas ihan sekka, mun pitää ottaa tommonen ihan puhelu. pikainen puhelu. Joo, mä otan miikin. Tulee firman puhelu, mä menen vetelemään sivumalle. Ei ihan huikeet, päästiin kattoo pelaajia futisrinkiin ja kohta päästään koppiin kohta. Onko chatilla mitä asiaa? Koska oispa Jyväskylässäkin noin korkeat katsomot. Joo, kyllä mä sanon, että niinku hallina, niin Espoon halli on niinku helposti liigan parhaita. Tietenkin Nokian ja Nokian jälkeen Turussa on hyvä halli. Espoo aikalla siinä sitten. Paljon tänne mahtuu porukkaa? Tänne mahtuu, mä kysyn kohta sen virallisen, mutta mun mielestä noin 7000. Yes, back. Yes. Paljon tänne mahtuu jengiä? Eikö se ole 7? Siis tämähän on niinku, tää virallisesti on info tai niinku areena-info, että onko 6972 paikkaa tyylisesti, on se niinku virallinen. Sitten taas täällä on niinku mun tietojen mukaan 6000 penkkiä. Okei. Et sitten loput on niinku aitiopaikkoja, ravintolapaikkoja ja kaikkea niinku yhdistelmä siitä. Joo, ja tänään oli myyty lippuja jo yli 6000 joo. Eli aika lailla täynnä. Joo, pretty much joo. Kun nyt mennään tänne koppikäytävälle. Niin. Ekikin on käynyt täällä, Meillä on treeni täällä näin. Tää on tuttu käytävä. Joo. Et tuttu halli sille. Kyllä. Tai silleen, joo. Kyllä, mutta tänne main koppiin en oo ikinä päässyt. No niin. Tässä on ensinnäkin tää meidän Media Crewn pelinaikainen toimisto, että tässä meidän markkinoinnissa on siis mun lisäksi toi
Bermanin Demi, joka hoitaa meillä niin mediatuotantoa ja sitten otteluiden aikana meillä on tuotantoyhtiö, joka ottaa siis noita virallisia kuvia ja tekee vähän isompia videoprojekteja. Joo. Sitten no, siinä paha missä mainitaan Demi. Ja käydään seka vaikka tässä kattoo vähän miltä näyttää meidän vaihtoaitio tässä just ennen peliä. Ketkä on viimeiset lämmittelijät jäällä? Ketähän siinä itse asiassa on? Mä en oo kiinnittänyt huomiota, että mä juoksen täällä niin paljon noita peliä aika tekemässä kaikennäköisiä hommia. Mä en oo sitä vaihetta oikeastaan nähnyt. Okei, no niin. En osaa sanoa. Sen mä tiedän, että Virtasen Santeri aina poistuu niin kuin pelin jälkeen jäältä vikana. Kunnes sitten Petsku tulee takas jälleen ja käy ottaa yleisön. Niin. Silleen niin Savi on tossa yleensä tykkäämässä. Siinä on meidän Pistol Joo, Pete. Piitillä on kyllä hyvät lämmittelyt. No, se on fokus. Mikä peliä? Tänään on Kiekko Espoo HIFK. Laittakaa chattiin tulosveikkaukset. Mitä Ode luulee paljon peli päättyy? Kyllä mä laitan meille 5-1. 5-1, aika kova. Mä sanoin 3-2, niin mä sanoin eilenkin, että No niin. mä en vaihe siitä. Sitten nyt tehdään tämmönen nopea kierros, käydään pyörähtää tuossa kopissa. Mä vaan tsekkaan, että siellä on kaikki niinku pitääkin, ettei oo mitään salaisuuksia. Joo, vaan no sillä aikaa itse asiassa niinku tapoihin kuuluu, niin eikin ottaa kengät pois. Okei, no niin. Okei. Kengät jalasta pois. Eli koppiin meillä on. Ei jumala. No niin, ei mitään, hei tänne ollaan päästy. Ei mitään. Sitten mennään sinne. Vaan hetkeksi kiitä oven, tulee toi Maikkarin YouTube live. Niin tulee sinne. Joo. Valkoiset sukot. Noin. Kengät on jalasta pois. Onko kengät siellä siinä? kaikki? Kengät voi ottaa tohon noin ja Joo. jengihän on nyt niinku vielä tuolla lämmittelemässä. Niin Joo, sehän on hyvä meillä on täällä. Tästä tullaan sisään. Tervetuloa vaan Noniin. seuraajille. Espoon kotikoppi. Siellä on logo. Nyt pitää katsoa, että itse astu logolle nimittäin. Meillä ei ole logoa lattiassa. Teillä ei ole logoa Se on lattiassa. meidän Okei. sisällä. No niin. Yes. Tältä tää näyttää. Täällä on huollon tilukset sitten. Siellä tapahtuu taikoja tietysti. Joo. Totta kai. Tän näköinen on meidän koppi sitten. Täällä on tiukka fokus. Joo. Niin jengi on tuolla pelaa futista ja lämmittelee. Kyllä. Joo. Kyllä. Sitten tuolla on niinku suihkut, saunat, kaikki pelit, vehkeet ja Kaikki viimeisen päälle. kyllä. Ja Käykö jengi saunassa pelin jälkeen? Käy. käy, sanoi Jonas äsken. Joo. Käy. Käytkö poreissa itse? No välillä pitää rentouttaa, sitten poreet ja kylmä. Hyvä miksi? Just näin. Juuri näin. Vanhat lihakset tarvii kaiken Mä en mahdollista. lähdy tohon, en mä lähde noin sanoit vaan. Ei, nuoria vetre. Tän näköinen. Siinä on debutantti tänään itse asiassa, liigadebyytti. No niin. Joakim Hirschowitz. Oi. Nimi saattaa olla Ja nimi on kuulonen. tuttu. Nimi on tosi tuttu. Millä mielellä? No hyvin fiiliksillä, totta kai siistiä päästä pelaa. On se magea. Loistavaa. Mikä ikäinen sä oot? 06. 06. Joo. No niin. 19. Joo. Jännitys päällä. No pikkuhiljaa tässä peli alkaa. Joo. Semmonen sopiva, ei oo liikaa. No niin, HIFKiä vastaan vielä aika Joo, debyytti. joo, pelannut junnuputkesia. Mm. Niin se on kyllä siisti tästä. Hyvä matchup. Kyllä. Kiitos. Mutta tosiaan, tää on se meidän pyhin, että Joo. tänne harva pääsee. Moni haluaa, harva pääsee. Niin, nimenomaan. Kato nyt chatti, mistä ootte. Siis tää oikeesti mun on pakko näyttää tästä. Siis tää on ihan mä oon kattonut 2 vuotta tätä Tuomalan tuppia. Siis tää on ihan sairas. Se on miehekäs. Siis kattokaa nyt. Tää on tommonen tölkki. Mut hei, sillä tehdään taikoja. No sillä kyllä tehdään taikoja. kokeilla. Se on totta. Siinä laitetaan nyt liigatuppiin. Joo. Ekaa kertaa. Vanhaa pois. Just näin. Semi-mats. No niin. Alright. Siinä Terve. oli tämmönen lyhyt koppikierros, ei vitti siellä ihan kiva. koko päivää. Joo, viettää. mun pitää laittaa kengät jalkaan. Haluatko Joo, pitää? mä voin pitää. Nyt suuntaan tää kuva. Ja se Katsokaa kuvaa nyt nyt siinä, kun
Eki sitoo kengännaulat. Tässä on niinku sitä parasta konseptia. Kyllä. Huikeeta. Osaako laittaa kenkiä? Mulla on tämmönen vaan. Paljon sitoa. Oliko niin, Sieltä että tuli vaimo on sitonut valmiiksi ja sä vaan vedät noin? Just näin. Sieltä tuli chatista kysymys, että kello oudoimmat rutiinit joukkueessa. En tiedä onks niin outoa. Kyllähän toi niinku näyttää aika erikoiselta ainakin toi Quenville tuossa pyörii. Että Niin, en mä oo tommosia nähnyt, että jäällä se on vaan niinku deep focus ja sitten se kattelee yleensä jotain sarjaa tuossa vaihtoaitiossa niinku vielä. Että on se spesiaali, että harvempi jonglöörää ja kattelee sarjaa alkulämmöllä. Niin, juuri näin. Tapansa kullakin ja sitten on täällä, en mä oikein osaa sitä. Hämis kello oudoimmat rutiinit. Quenville tuli sieltä se tuli. sieltäkin. Sieltä se tuli. On varmaan aika simppeli näin. Sitten käydään vähän pyörättää tässä. Tässä on tää huollon koppi, meidän huoltajan linkku. Tässä on Ekin ja Maikkarin live. Rehti kiva. Kyllä. Ja sitten tässä on tää täällä on nämä meidän mediatilaisuudet. Niin se on tää. aina. Joo. Muissa halleissa on yleensä eri tiloja erinäköisissä paikoissa, mutta mekin ollaan täällä siis tosiaan vuokralaisena, niin meillä ei ole niinku omaa tilaa tälle, että saisi aina, että mä joudun aina kasaan ja purkaa tän tilan. Niin sä teet ihan ite. Okay, joo. Kyllä tää saa ihan ite. Sulla on paljon hommaa. Kyllä. Monitoimimies. Sitten verhon toiselta puolelta näkyy, niin siellä on sitten vastustajaa, että Joo. liigassa aina pitää olla vierasjoukkueelle 2 koppia, että Niin totta. siviilikamat toisessa ja sitten itse pukuhuone toisessa. Joo. Just näin. Mut tässä on niinku tätä alakertaa, sitten lähdetään vaikka tonne yläkerran puolelle. Paljon meillä on live-aikaa vielä jäljellä? Onhan tässä, ei mikään kiire. No niin. Noin puoli tuntia vedetty. Jes. Oliko siellä huusko joku sua? Joo, kuhuus, mutta taisi olla katsomusta. Oletan, että ei ole sinne jäälle päässyt. Katsotaan mitä Demi tekee. Mitä Demi tekee? Editoit Reelsia. Kova promo. Joo. Joo, follatkaa Kiekko Espoo IG. Juuri näin. Paljon varusteita menee rikki pelaajilla viikossa. Mailoja menee ainakin. Linkku! Paljon mailoja menee viikossa jengillä? Liian monta. Hyvin simppeli. Niin kuulitte, että ei niinku meille, muilla jengeillä menee, että meille ei mene kun meillä on Baueri. Joo niin, Bauerin kamat ei mene rikki ollenkaan. Juuri näin. Simppeli vastaus tälleen markkinointimiedolla. Juuri näin. Mut lähdetään me kapuamaan vähän tonne yläkerroksiin. Voidaan käydä vaikka nopea vilkaisemaan toi meidän Kiekko Espoo -toimisto. Joo, ihmeessä. Et nyt mennään tämmöiseen rappukäytävään, niin aika ihmetelkö, jos vähän ehkä... Joo, vähän voi tökkiä nyt. Mä voin streamillekin näyttää, että tästä mä tuon aina ite treeneihin tätä käytävää pitkin. Pelaajatkin tulee tästä sisään sitten aina. Ja täällä Metro-areenallahan meillä on siis, me ei olla ainoa vuokralainen täällä, että täällä on siis Susijengi, eli Koripalloliiton toimistot on täällä myös, ja sitten on Restelin toimistoa, ja tässä on Restelin suuri johtaja. Ja sitten no Metro-areenan oma porukka tietysti. Paljon tapahtumiahan tää areena järjestää vuosittain. Täällä tapahtuu hyvin paljon muutakin kuin pelkkää Kiekko Espoota. Että pelien jälkeen ja ennen pelejä me joudutaan aika paljon täällä niinku purkaa ja kasailee näitä juttuja. Kyllä. No niin. Sitten nätisti tässä YouTube live Maikkarille. Hyvä varoitus. Joo, täällä on tosiaan Susijengi, Aka Koripalloliitto. Sitten tässä on meidän vähän niinku areenan. Tässä on näitä neukkareita, voit vähän vilkaista, että näistä neukkareista pääsee sitten niinku katsomon puolelle, että toimii myös eräänlaisina aitioina. Joo. Ai joku lähetti 2 €. Iso kiitos. Sori, mä en huomannut, oli niin fokus tossa aiemmin. Sitten nyt tullaan tähän niinku meidän toimistoille, että tässä on nyt tää on tää meidän Kiekko Espoo Lounge, jossa peliä aikana siis majoittuu
Kiekko Espoo Cheerleaders. He pitävät majansa täällä peliä aikana. Noniin. Ja siinä on legendaarinen Gabi Hakanen. Päivä, oikein hyvä. Pääsit just Maikkarin YouTube-liveen tuohon. Mikä ettei? Siellä on Maikkarin YouTube-live. Käykää. Onnea tulevaan. Mikä se oli? Halo Helsinki kuuntelee. Nyt käydään tässä meidän toimiston puolella. Vilkaisee, onhan kaikilla vaatteet päällä täällä on. Katsotaanko kamerat täällä? Tässä on Eki ja Maikkarin YouTube-live käynnissä. Varma. Täällä ei ole mitään salaisuuksia. No ei paljon. Toivottavasti. Niin, kameran kaavaan tullaan. No. Joo, ei. Joo, Tube menee. Täällä on meidän. Kyllä. Eihän meillä ole muuta salaisuuksia tänne. Ei oo. Kaupallinen johtaja Aku Kallonen istuu siellä. Joo, ollaan lähtö. Mut pitää esitellä livelle. Kyllä. Sitten on myyntipäällikkö Petteri Huuskonen. Hyvää iltaa. Tässä juonivat myyntejä. Odotetaan. Kyllä. Tää on meidän tämmönen pieni ja intiimi office, että Tää on mukava. tää on oikein cozy. Ja sitten tuolla vielä toisella puolella on niinku toimari ja urheilutoimenjohtaja ja oli siellä äsken. Oli. Ainakin Maria oli siellä. Niin skipataan se nyt vielä toisessa. Täällä tapahtuu paljon Kiekko Espoo siellä. Joo. Mut mennään me eteenpäin. Kuinka paljon Kiekko Espoo treenaa viikossa? Arkena riippuu vähän miten meillä on pelejä, että meillä on niinku jäävuorot olemassa maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, mutta sitten riippuu tosiaan pelimääristä, että mitkä niistä käytetään. Mä sanoisin, että niinku jääharjoituksia on semmoinen. Älä ode selitä. Okei. Ja siinä on asiakkuuspäällikkö Annina Rajauta. Tuli kovalla sisään. Jääkiekko legenda, olympia pronssimitalisti. Annis on meillä töissä, joo. Ja sitten mennään käymään vaikka tuolla Maikkarin Saukkosen luona. Joo. Et tässä nyt käydään itse asiassa, tässä on nämä aitiokäytävät. Meillä on täällä jonkun verran näitä 47 aitioksi tää areena pitää sisällään. Alkaa muuten kuulua, kun jengiä tulee. Paljon kustantaisi aitio haluaa päästä katsomaan matsia? Mitä mä heittäisin? Niitä on niin eri kokoisia, mutta semmonen niinku 2 tonnista ylöspäin. Joo. Ja sitten vähän niinku kans riippuu peleistä. Päästäänkö portaat? Me mennään portaita joo. Hissistä Nyt te ette pysy saattaa taas mukana. vähän pätkiä. Joo, nämä kävellään portaat on tuonne. vähän raffit. Jos Mut pätkäsee, niin kohta on back. Lähtien 2 tonnia ylöspäin ja riippuu vähän peleistä myös, mikä peli on kyseessä ja viikonpäivä. Että siksi on vaikea heittää niinku suoraa vastausta. Joo. Nyt me mennään 6. kerrokseen, missä on niinku sit tää meidän audiovisuaalinen puoli. Hoidetaan sieltä, että siellä ohjataan niinku jumbotroniin ja ääniä sun muuta. Että... Joo. Hyvä porrastreeni tähän. Hyvä porrastreeni tähän. On. Kyllä täällä niinku, se on hauska pelipäivänä. Että mitähän mä mittasin viime kaudella, niin keskimäärin pelipäivän tulee itellä askeliin semmonen joku 15-20 000. Ja ne on kaikki täällä hallin sisällä. Niin eihän sun tarvii urheilla ollenkaan. Ei tarvi. Eikö säkin ollut veskari ennen? Olin jo. Aikoina? Joo. Mä vedin itse A-junnuihin asti täällä Espoo Bluesissa. Joo. Käykö sä ite jäillä vielä muilla kuin noita Mä käyn, kumppaneita? meillä on kumppanijäät kerran viikossa, niin niillä käyn silloin tällä, mutta kyllä se mun lätkäharrastus jäi silloin siihen. Joo. Kun lopetin. Mut mennään, nyt me ollaan täällä oikein piippuhyllyllä. En tiedä seuraako yhtään IFK-kannattajia tätä lähetystä, mutta tää alue oli siis teidän IFK-kannattajille varattu, mutta tänään eivät sitten paikalle tule. Missä IFK-fanit? Näin vois Onko kysyä. niitä edes? No niin. Ei kun me oltiin, niinkö? Niin hyvässä kuin pahassa aina mukana, mutta Kyllä. tänään eivät Eli ole tää on paikalla. se vieras alue aina faneille. Kyllä, Joo. kyllä. Hienosti olevat viime vuonna mukana kyllä täällä, mutta Joo. joo, mennään tänne päin. Täällä on niin kuin sanoin, täällä ohjataan tätä tekniikkaa pretty much. Täällä on vähän
vastustajan videovalmentajaa ja Ylen jääkiekkokerrosta. Täällä on ihan elävä legenda. Noniin. Saukkos Mika. Päivää. Iltaa. Tultiin tänne kameran kanssa. Okei. Live-striimaamaan. Oi. Onks mitään kommentteja ilman matsista? Ei oo vielä, kun ei oo yhtään pelattu, mutta... Niin, kyllä. Mä heitän mikin tuohon lähemmästä. Mutta aika mielenkiintoinen peli, nimittäin tiedetään, että varsinkin vastustajan tilanne ja sitten tietenkin kotijoukkueella on aika hyvät 2 voittoa tässä voittolaukauksella. Kyllä. Miten sä ite valmistaudut tämmöiseen matsiin? No nää on tässä nää mun laput. Mulla on tämmönen laputussysteemi. Tää kato mä oon vanhan liiton miehiä, niin mulla on joka pelaajasta, se on kentälliset 3 hyökkää 2 pakkia, 3 hyökkää 2 pakkia. Mä teen tämmöiset laput vanhan liiton systeemillä. Sitten siinä on aina, nämä on sinitaralla kiinni, että jos on seuraavaan peliin Espoo vaihtaa kokoonpanoa, mä voin siirtää tästä vaan sit niinku Gwenwillin tonne ja Joonas Raskin vaikka tonne. Joo. Sitten mä näen koko ajan, että tästä mä aina katon, että jos toi on kentällä, niin todennäköisesti toikin on kentällä. Aivan. Ja sitten Smart. tässä on sitten tiettyjä juttuja. Esimerkiksi mä katsoin vaan, että Hirson poika pelaa tänään ekan pelin. Tässä on vähän niinku, siinä on laitoin vähän muistiin, mitä isäkin on pelannut aikoinaan. Kyllä. Kuinka paljon ja ollut Bluesin kapteeni ja IFK-kapteeni ja niin edelleen. Nyt ne on tässä. Mutta enhän mä näitä kauheasti pelin aikana kattoo, mutta aina jotain. Niin Kiitos. Onks vielä veikkauksia illan matsia? Saatko sä? Voimme sanoa, se on 3-3. 3-3. Joo. Ouch. Ja Jäädät siihen. voittolaukauksille Espoolle. Okei, no niin. Joo. Okei. Kiitos. Noniin. Joo. Semmonen on Saukkosen työpiste. Joo, aika mukava. Mutta yleensä nyt mä oon yksin. Tässä on sitten kommentoimassa, jos on tänään jo. No. Kyllä. Joo, me oltiin just viime viikolla seurattu Toni Saukkolaa tuolla Nokia-areenalla. Siellä oli vähän erilainen tää selostuspiste, mutta mukava tääkin. Sehän on siinä platalla, sekin on aika hyvä paikka. Jep, kyllä. Just näin. Alright. Joo. Mennäänkö me Jatketaan. eteenpäin? Joo. Tänään sit saattaa olla jotain spesiaalikin luvassa tossa pelissä. Ehkä. Spesiaalia luvassa. Ehkä. Okei. Ehkä. Haluatko Tälläkin jonkunnäköinen- lähetyksellä kertoa mitä? En mä avaa mitään. Sä et avaa mitään? Ei, mutta kyllä sä oot varmaan nähnyt meidän somekanavista, että ehkä tänään on jotain tapahtumassa. Tänään on jotain tapahtumassa. No mulla on pieni haisu tästä, mutta Noniin. Mennäänkö me tänne päin? katsotaan. Täällä tosiaan tapahtuu näitä AV-hommia. Terve äijät. Sori, me mennään tästä läpi vaan tässä Maikkari live, YouTube-live Ekin kanssa. Ja täällä on meidän velhot. Noniin. Täältä ohjataan niinku ottelutapahtuma. Täällä on aikamoiset setupit. Tässä on noin lämmön loppuvaiheessa testailla ja siitä tuolla ei kuulu No. ja sitten tuskin tässä vaiheessa. On pelit ja vehkeet. Nyt me lähdetään itse asiassa etsimään lähdetään tonne meidän operatiivisen johtajan NS Kotka-pesä, eli se on se, joka ohjaa sit koko tätä palettia, eli ottelutapahtuman päällikkö Juuso Holtari. Et se on niinku vastuussa oikeastaan kaikesta, mitä täällä niinku ottelun aikana tapahtuu. Joo. Käydään tuolla sen byrolla, mä vilkaisen vaan, että onko herra paikalla, siellä se näyttäisi olevan, niin lähdetään työstää mahutko tosta välistä? Dumareiden alkuluista. Legendaarinen hokina, että Saukkonen jutellut. Kyllä. Ois mulle pitänyt Saukkoselle sanoa siitä. Täällä on meidän katsomokameroita operoivia henkilöitä ja mennään tämmösen yhden skybarin läpi, joka on siis tämmönen isompi aitio. Niin. Älä huoli, eikä ei oo Tää on sulle niinku, tää ei oo mulle. Mä jo innostunut, että tänne jäädään. Ei mä arvasin. Mut teillähän on teillä on jossain saunapaikatkin. Siitä Joo, sauna-aitiot on tossa niinku pari kerrosta alempana, että meillä on 2 saunallista aitioa. Ja ne on ihan vapaasti vuokrattavissa kyllä. Että. Joo. Paljon semmoinen Joo. kustantaa. No siinä pyöritään muistaakseni jossain, olisiko se jossain 3 tonnin jäppeillä ehkä. Ne on sit vähän isompia. Ootas nyt. Onks mä ihan kassalla täällä? Onks mä menossa oikeeseen?
Odotas ihan sekka. Joo, mä venään tässä. Nyt ollaan chatti saatu ihan niinku uskomaton kontenttia. Siis terve. No, tämmösiä spesiaaleja. No. Sitten pidä ihan sekka vaikka kättäsi edessä tai kuvaa itteensä. Joo, mä kuvaan itteen. Mennään tätä kautta. Joo. Nää on näitä vähän erikoisempia reittejä. Joo. Kuvaan itseäni. En tulli tätä matseja, ihan vaan tää pregame. Tän Oskarin tuurin jälkeen niin mä voin pari minuuttia teille vähän jauhaa ja sit hommaa siinä. Joo, jos on mitään kysymyksiä Odelle tai mulle, niin antaa tosiaan tulla. Nyt on kontenttia, kun kerrankin pääsi tähän liveen. Nyt on kyllä ollut kontenttia. Kysyin vaan Ode, sanoi, että jotain behind the scenes, jos sais, niin olisi huikea. Niin täällähän mennään koko halli ympäri. Odotas nyt. Joo, tästä mennään itse. Joo. Noin, löydettiin perille. Noniin, jes. Ja täällä on sitten tää meidän operatiivinen johtaja, Holtari Juuso, joka painaa sitten. Täältä se näkee aika hyvin, mitä missäkin tapahtuu. Joo. On vastuussa sitten, että... No, tässä on varmaan paljon hommaa pyörittää tätä koko. Kyllä tässä on aika paljon liikkuvia osia kuitenkin aina ja suunnittelemista ja sitten se suunnitelman niinku toteuttamista, että sehän on niinku se, mitä Juuso tässä tekee ja johtaa. Että itellä on vähän enemmän niinku pelipäivän semmoinen juoksevampaa actionia ja sitten hoidan noita mediavastuita ja pyrin jeesailemaan muita, että niinku mulla on vähän erityylinen päivä. Juuso on niinku aika semmoinen minuuttiaikataulu, mitä tapahtuu milloinkin. Se on muuten aika nätti tommonen, en tiedä näkikö Ode, mutta tommonen rimpinen naamari tuolla. Joo, ihan itse omin pikkukätösin ne tänne hankin tähän peliin. Ai sä oot hommannut se, okei. Joo, tässä on rimpinen ja sitten siellä on ainakin yksi Tuomaala ja yksi Sallinen. Ai. Pahvipää. Aika nätti. Toivottavasti saatais Maikkari feedillekin tänään näkymään. Kyllä. Ai Jousa. Moro. Täällä on tämmönen jotain kyssäreitä. Ei nyt paljon. Ei mitään muuta, että sulla on varmaan kiireinen homma pyörittää näitä setteja. No joo, että kyllä tosta tulee tapahtumassa paljon sit muuttujia ihan tapahtuma-aikanakin, mutta jos on hyvin suunniteltu ja aikataulutettu, niin kyllä se toimii aina. Mutta tänään on hieno ilta tulos kyllä, että paljon väkeä ja ehkä jotain uuttakin nähdään. Kyllä, näin mä oon kuullut. Mikä on vaikein osa sun työtä? No ehkä sitten reagointi, kun joku menee sitten niinku ihan ei-suunnitellusti, niin se, että joskus se voi olla jotain isompaa, joka vaikuttaa ihan siihen, että pelataanko peliä tyyppisiä niinku ratkaisuja, niin sitten se, että siinä pystyy pään pitää kylmänä ja löytää sitten ratkaisut niihin juttuihin, mutta ne on varmaan niinku isompia. Et muuten tää on kuitenkin ihan, että sillä pääsee pitkälle, että suunnittelee hyvin ja sitten tehdään kimpas näitä juttuja, niin kuin vaikka Oden kanssa todettu. Juuri näin. Joo, ei mulla muuta. Hyvä, hei, oli kiva nähdä. Kiitos paljon. Yes. Mennäänkö me eteenpäin? Mitä reittiä sä suosittelisit meille mennä tonne alas? Tuossa taitaa olla aitiotilaisuus, että sit se olisi varmaan tultiin tuolta. käytävää joo ja sit siitä Rupeaa hallinnut tulee jengi pikkuhiljaa. No. Niin vitti toisen tilaisuuteen. Jep. Se on vielä 47 minuuttia matsi. Me lähdetään alakertaan. Kiitos. Samoin. Mennään taas tänne hämysille käytäville. Joo, mä voin laittaa kameran taas tähän. Nähdään kaikki oikoreitit. Kyllä. Kyllä. Ei mitään haju, mitä täälläkään tapahtuu, mutta kai joku tietää. Kyllä. Miten sekin muuten, miten sun oma lätkäura? Niin kuin, joo, nyt pelaat, onko se NHC:ssä vai missä? Joo, kyllä. Mut miten niin kuin junnuna, mihin asti vedit tänne No mä olin tosissaan? junnuna aina siis pelasin suomaria. Joo. Suomaritasolla käytännössä. Mä olin siellä Espoon jossain kolmosjengissä Okei. vääntämässä ja sit mä B-junnuihin lopetin. Silloin mä pääsin mestisjengiin ja sit loppui kiinnostus. Että, Mut bluesissa silloin bluesissa siis aina joo. Epsin junioria. Joo. Siellä oli Epsi 99 oli aika hyviä. Mennään tätä kautta. Olisiko siellä ollut Heiskanen, siellä oli Ylönen, siellä oli Siikanen. Okei. Siellä oli, olisiko ollut joku muukin? Niin sä oot 99, joo. Joo. 10 vuotta mua nuorempi. Joo, kyllä.
Nyt on vasta niinku vanhemmalla ja viime aikoina tullut fiilis, että haluaisin niinku vähän enemmän panostaa tuohon lätkään. Että Okei. tekee tämmöstä duunia kuin sisällöntuotanto, niin tässä olisi periaatteessa niinku mahkui tai aikaa niinku vaikka panostaa vähän enemmänkin se ja tehdä niinku enemmän kontsan mielessä sitä. Vaikka tässä nyt ei mihinkään NRiin varmaan enää pääse. Älä sano. Unelmana NHL aina. Hei, pitää mä ruveta neuvottelemaan tuota liigasopparia tossa Totta, kohtaa. mähän ne teen ne sopparit täällä. Niin, nimenomaan. Kattokaa lyö. Miten sun niinku itellä paikat kestää tuolla maalissa? Siis se on ollut itellä ihan lottovoitto aina. Mulla ei ollut mitään probleemaa ikinä. Aina on kestänyt. Siis aina on kestänyt. Mulla ei ollut pahoja loukkaantumisia mun koko elämäni aikana niin missään vaiheessa. Se on kiva kuulla. Joo. Ilmeisesti sulla vähän. No, mulla on periaatteessa semmonen uran lopettava joskus ekana A-junun vuotena, niin oltiin kavereiden kanssa Hesakapissa ja sitten repes nivunen kokonaan irti. Irti? Joo. Se oli semmonen, että lääkäritkään ei ollut semmoista vielä tehnyt, semmoista leikkausta, että... nyt oli näyttävä. Joo, mutta siihen vähän loppui niinku innostus. Niin on, meidän urheilutoimenjohtaja ja... Lähdetään me tonne alakertaan. Joo, lähdetään. Täällä on vähän jengiäkin tullut. Täällä on ruuhkaa. Mennään vaan tästä. Unelma NHL-sarja tube. Just näin. Tästä networkataan jo soppariin. Onko näin? Atro Leppänen tarina. Jaa. Se oli kyllä hienoa. Kyllä, se oli. Täällä on vähän ruuhkaa. Mihin te olette menossa? Voinko auttaa? Kerro meille, missä ihminen. Aitioon. Oi oraakki. Joo, tää on nyt kerros 2, eli yhtä kerrosta ylöspäin. Yksi kerros ylöspäin. Eiks tässä ole hissi? On tossa vieressä. Joo, tämmösiäkin juttuja täällä joutuu pelipäivän tekemään, että niinku pyrkii vaan auttaa täällä jengiä. Että Niin, kyllä. on se sitten oppaan hommia tai mitä ikinä. Sillä himmailla. Kato, Semiri, moro. Alright. Sitten me ollaan taas täällä takas Club Aulassa. Joo. Siinä on espoolaislegenda Miettisen Kami tulee just sisään. Täällä näkee paljon tuttuja, Kamikin on vanhoja pelikavereita itselleen. Joo, kyllä täällä näkee näitä vanhoja pelaajia aika usein itekin hallille. Se kun mä sanoin siitä yhteisöllisyydestä, niin täällä niinku se espoolainen kiekkoperhe on oikeasti aika tiivis. Joku tuntee joka kerta jonkun täältä hallilta. Tänne vaan kannattaa tulla. Et varmasti ole yksin täällä. Niin. Se on niinku ihan pommivarma asia. Nyt me ollaan pretty much. Haluatko vielä käydä tuolla kannattaja katsomassa? No käydään siellä vielä. Käydään Otetaan se vielä messiin. Sitten me ollaan varmaan aika lailla. Sitten me ollaan aika lailla Kaikki käyty. pretty much IFK-koppiin me ei nyt päästä. Joo, sinne ei tarvikaan mennä. En mä tiedä halutaanko mennä sinne. Täällä alkaa olla karnevaalitunnelmaa. Rupee tunnelma olla. Aika hyvin jengiä on 45 minuuttia ennen matsia. On todella hyvin. Tää on ilkeä vaan kun oma isäkin oli tossa, mut kävelee ohi vaan törkeästi livessä. Ai ja. Kiva nähdä, että täällä on punastakin jengillä päällä. Mutta enemmän sinistä. Täällä oli silloin joskus, oliko 2011, kun oliko silloin IFK voitti mestaruuden, niin oli aika karun näköinen viimeisessä finaalissa tää areena. Noin 80-pinnaisesti varmaan punaisena, niin se on nyt ainakin kääntynyt päälailleen, mikä on erittäin hieno homma, että lisää espoolaisia vaan tänne. Juuri näin. Kyllä mä muistan kattoneeni niitä finaaleja, niin olihan se vähän kuin jouduttiin pelaa koko sarjan vieressä käytännössä. Se oli joo. Tässä on Moro, me ollaan just YouTube-livessä tässä. Niin mä etin sut kohta. Joo, tässä no täällä on näitä meidän huippukannattajia ja täällä on hyvä meininki aina. Tuolla on 2 herraa, jotka viime vuonna... Montaks matsia te kiersitte viime vuonna? 59. Joo, toinen 60 toinen ja toinen 59. Se ei jaksanut lähteä yhteen peliin toi. Ei jaksanut vaan. No eikö se sallita? Ja sitä syö se niin paljon, että sillä jäi se yksi peli. Joo. Tänä vuonna se koittaa korjata asiaa. Hyvä jätkä.
tässä tää kierros oikeastaan alkaa olemaan. Että Joo. Hei, siis iso kiitos. Siis ihan, kiittäkää chatti teki Ode. Siis ihan, en olisi ikinä uskonut. Mä kysyin sut vähän behind the scenesiin. Me mentiin koko hallin läpi, päästiin koppiin, päästiin katsomaan vähän pelaajia palloriinkin ja siis ihan uskomatonta. Iso kiitos. Varmasti siis chattikin jengi tykkäs. toivottavasti. Toivottavasti. Ja tulkaa peleihin, hei. Niin, juuri näin. Tulkaa kokea tää livenä. Tää on kuitenkin livenä vielä parempaa. On kyllä. Täytyy sanoa, lätkä niin yleisesti lajina niin on paljon parempaa. Kyllä. Niin kuin henkilökohtaisesti ainakin niin kuin livenä. Kyllä. Ihan tunnelman takia kaikki. Siitä voi antaa takuun. Jep. Alright. Ei mitään, mä jatkan tästä ihan hetken vielä. Kiitos. Iso kiitos, Ode. Kiitos. Iso kiitos. Mikkiä. Joo, älä ota sitä mukaan. Tänään voitetaan. No niin, juuri näin. Hyvä. Noin. Alright. Huikea hosti. Oli siis aivan, Ode oli aivan uskomaton ja mihin me päästiin katsomaan. Sori, mulla on 2 mikkiä, jos pitää katsoa, ettei tulisi. Mä voin tästä hetken vielä livetellä. Pari minuuttia. Täällä meni jengit hallille. Heittäkää chatti tulosveikkauksia, jos teillä on mulle mitään kysymyksiä, niin mä hiin tästä vielä vastailemaan. Tulosveikkaus. Ode sanoi 5-1. Mä sanoin itse 3-2 Espoolle. Se on oma veikkaus. Kuka on Hifkil maalissa tänään? Osaaks chatti kertoa? Onko se tää uusi ruotsalainen? Lukko vai S? En osaa sanoa. Sanotaan vaikka. Sanotaan nyt S, että mä oon niin paljon heittänyt Siä bussi alle, että pitää sanoa nekin jossain vaiheessa. Voitko tehdä lisää halliliveä? Täytyy sanoa, että tätä on kyllä vaikea. Tätä on vaikea paremmaksi pistää, mutta tää on hei ihan MTV. MTV-yhteistyön ansiota nää livet. Kiittäkää kans MTVtä. Ja hei, jos te ootte kattoo näitä matseja, tosiaan matseja, niin liiga näkyy eksklusiivisesti MTV-katsomossa. MTV-katsomus urheilutilauksilla. Sport 20 koodilla. Se on tuolla streamin linkissäkin. Tuolla streamin descriptionissa. -20% katsomo plus urheilutilauksesta. 2 kuukauden ajan. Mut joo, jos te tykkäätte näistä liveistä, ja siis se on ihan teidän supportista kiinni, että useinhan mä vlogaan näitä, mutta jos te olette nähdä livejä enemmän, niin miksei? Me ollaan nyt 2 hallia käyty. Paljon niitä olisi? 15, ei 14, 13 jäljellä. Mut hei, jos teillä ei muuta, niin mä lopetan tähän. Kiitos paljon kun katsoitte ja toivotaan, että Espoo hoitaa tänään. Vai mitä? Noniin hei. Kiitti chatti. Nähdään. Moro. Vai.